Moi! Mä koitan nyt nauhoittaa tälleen yöllä, koska kello on oikeasti sen verran, että on yö. Mutta mulla on nyt jotenkin semmonen fiilis, että mä haluan kuvata jonkun tosi semmosen... Mä en tiedä, miten mä sen selittäisin, jonkun tosi edgy, tumma, märän näköinen. En mä tiedä, miten mä saan semmosen aikaan, mutta mä koitan. Ja se on tosi hyvä idea tehdä nyt, koska mulla on pohja jo valmiina ja yleensä tämmöisiin juttuihin, niin mä melkein suosittelisin tekemään pohja vasta viimeisenä, mutta what can you do? Aloitetaan tämmöisellä voidemaisella linerilla tai geelilinerilla ja mä aloitan piirtämällä tommosen suoran viistoviivan tonne mun ulkonurkkaani. Ja sen jälkeen mä oikeastaan alan tekemään kunnon mustaa pohjaa tänne tällä samalla geelirajauksella ennen kuin se alkaa kuivahtamaan, joten tää täytyy tehdä suht nopeasti ja mieluiten yksi silmä kerrallaan, ettei tee kahta samaan aikaan. Ja mä en halunnut, että tää luukki nousee yhtään luomivakoa korkeammalle, joten sen jälkeen kun te olette saanut About sen Basic-muodon, niin mä kävin tommosella häivytyssiveltimellä sen sitten vielä vähän häivyttelemässä paremmin. Ja sitten oikeastaan on aika pistää mustaa luomiväriä sinne, tai harmaata, millä olisi helpompi ensin häivyttää, mutta muistakaa ja koittakaa pitää se siinä luomivaossa korkeintaan se itse luomiväri. Ja kun on häivytykset saa nousta totta kai pikkasen yli, mutta se kumminkin se vahvin väri, se kun on niin kuin musta luomiväri, niin pitää pysyä tuolla luomivaossa korkeintaan. Ihonvärisellä häivytellään tuota rajaa vähän ei niin kovaksi. Ja sitten totta kai aina voi lisätä lisää harmaata luomiväriä sekaan ja häivytellä lisää. Sitten mä otin ihan pikkasen sinistä, koska mä halusin jotain väriä tähän, että se ei ole ihan vaan niin harmaata. Mä otin ihan pikkasen sinistä ja häivyttelin sitä tonne luomivako on oikeastaan pelkästään, että se niinku häivyttyy, että se on mukaan kokonaan sinisen musta, mutta eihän se nyt ole. Niin ihan vaan tuonne häivytyksiin vähän sinertävää. Pitää käyttää tosi kevyttä sivellintä, että se ei niinku ota siitä liikaa sitä tavaraa, joten ottakaa häivytyssiveltimellä sitä sinistä luomiväriä, jos haluatte sitä lisätä. Sitten mä laitankin tätä pääjuttua tässä, eli tämmöistä glitteriluomiväriä. Tää saa tästä tämmösen metallisen näköisen. Sitä ensin painellaan. Ja sit sitä voi laittaa myös tälleen märkänä, niin kuin minäkin laitoin, mutta siitä tulee intensiivisempi, kun tämän luomivärin kastelee. Joten jos sitten haluan näin intensiivistä märän näköistä silmämeikkiä, niin sitten pysyisin tuossa ekassa vaihtoehdossa. Sitten mä mietin, että mitähän ekstraa mä voisin tähän laittaa, niin mä ajattelin pistää keltaista mun silmäpusseille. Mä halusin tämmöset tosi rajut häivytykset tonne alaluomelle. Mä pakkasin keltaista luomiväriä sinne, että se olisi niinku oikein intensiivinen keltainen siellä alapuolella. Ja ei haittaa, kuinka alas se tulee, koska se on se pointti tässä koko luukissa, että on tosi dramaattinen. Saa häivytellä rajustikin alaspäin. Sitten mä pistin kynäkajalia tonne silmän sisäosaan tonne alaluomelle. Ja sitten mä häivytin sen kulmasiveltimellä. Koska mä halusin, että tässä on mahdollisimman iso kontrasti, tai että tää pysyy silti tämmösenä niin kuin tummana, tää silmämeikki. Ja sitten tietysti luomivärillä häivytellään sitä vielä, että se ei ole ihan vaan pelkkää kajaalia se alarajaus. Sitten voi totta kai ja pitääkin lisäillä sitä keltaista, koska ihan sata varmasti se on lähtenyt tällä välin kulumaan sieltä, niin täytyy saada takaisin yhtä intensiivinen väri. Ja sitten vaan rutosti maskaraa. Siis oikeasti ihan hirveästi ripsiväriä. Pistäkää kauhean kasa, koska tää luukki ei tarvi mitään pientä määrää, hentoa määrää, vaan oikeasti kunnolla. Ja sitten mennään tällä rajausvärillä, tää on ihan matta, nestemäinen rajausväri. Ja me käydään sille ihan toi koko tyvi ja tehdään vähän niin kuin paksut rajaukset sinne vaan alle, että se erottuu intensiivisemmin sieltä kuin toi luomiväri. Koska me halutaan, että tää
on niinku tummin tuolta ripsen tyvestä ja sit se häipyy tonne kulmaluulle. Pistin myös vähän sisänurkkaan, että olisi enemmän kissamainen malli tässä silmämeikissä. Sitten mä otin keltaisen nestemäisen rajauksen nyksiltä ja mä pistin tohon ulkonurkkiin ja sisänurkkiin tämmöset pienet viivat, ei koko matkalta, vaan ihan pikkuset semmoset aksenttiviivat, ettei vaan olisi liian överi tää luukki. Sitten tekoripset, mahdollisimman massiiviset, tai ei, kyllä te voitte pistää olla ilmankin, mutta mä tykkään pistää kunnon räpsyttimet. Ja sitten korjaillaan se, mitä pystyy, niin tosta, mihin ei halua, että näkyy luomiväriä, niin mä kävin puuterilla siistimässä. Ja sitten teette ihan normaalisti varjostukset ja korostukset ja poskipunat. Meikäläisellä on näistä kaikista ihan omat tutoriaalit täällä, joten käykää tsekkaamassa niitä, jos mietityttää, että mitä mä teen naamallani. Muuten kaikki tuotteet, mitä mä käytin tässä videossa, niin ne lukee tuolla boksissa alhaalla, joten tsekatkaa ne myös. Jos haluatte tietää joku tietyt tuotteet, mutta oikeasti te voitte käyttää niitä tuotteita, mitä teiltä kotoa löytyy. Kunhan on vaan samoja värejä, niin mue bueno. Sitten onkin enää huulten rajaus jäljellä. Mä otin tämmösen nudehkon persikan värisen huultenrajauskynän ja rajasin sillä mun huulet, koska mä en tykkää siitä, että on ihan ihonväriset huulet ja näin vahva silmämeikki. Ja sitten mä käytin, muistaakseni tää oli joku Nyxin buttergloss tai joku tämmönen, mutta tämmönen vähän persikan värinen nude myöskin, lukee tuolla alhaalla sitten tarkemmin, niin siitä tähän päälle. Sitten jos haluaa viedä tämän asteen eteenpäin, niin voi käyttää tämmöisiä eyeglosseja. Tämä on mäkin tämmöinen eyeglossi, mikä on musta väriltäänsä, mutta kävisi tähän periaatteessa, jos käyttäisi jotain läpinäkyvää huulikiiltoakin. On meidän testannut. Siitä ei vaan tule tätä värilisää niin kuin tässä. Eli tämä tekee tästä oikeasti sitten märän näköisen, koska se on märkä ja tahmea. Tämä ei ole missään nimessä mikään käytännöllinen look, koska tämä tuntuu tahmeelta ja se pysyy tahmeena. Ja myös niin kuin se huulikiilto, niin tämäkin pistää sun luomivärit menemään kasaan. Mutta se on siistin näköinen. Joten jos sua ei haittaa, että kaikki luomivärit menee pidemmällä aikavälillä mössöksi, niin tää on ihan sika siisti look. Mutta kiitos kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti tykkäsit, että tää oli vähän tämmöstä erilaisempaa, vähän rajumpaa. Ja tästä eteenpäin mä toivon, että mä käytän mun lisävaloja, koska tää oli kuvattu ennen kuin mä sain mun uudet lisävalot. Joten yeah. Thank you and see you in the next one. Moi moi!